Nyt on koittanut se päivä, kun on saatu vene. Ei oo mikään 200-heppainen Merkuri, mikään iso pusteri vene, vaan ihan perus soutivene. Ja siinä meillä on sähköperämoottori, Teno 62 Pro, sit on akkua, Lifepo-akkuna, P-poweria toimii siinä ja pelastusliivit on mukana ja 2 vapaa ja niillä pitäisi pärjätä sitten tää päivä. Toivottavasti saadaan jotain. Luvat on ostettu. Rajaton vapaa lupa vai mikä se on? Se maksoi tänne ruotsalaiselle ja konnivedelle niin jotain 6 € vuorokauden. Nyt pistetään vene kuosiin ja lähdetään katsomaan, miten tää homma onnistuu. On saatu venekin käyttökuntoon, niin kuin näette, niin on huikea moottori. Nyt ruvetaan vaan vetämään tosta 2 vahvan taktiikkaa. Nyt vaan kävi semmoinen homma, ettei toinen vapatelinen ei käy tähän veneeseen, niin käytetään vaan yhtä vapatelinen. Samapa se. Tästä varmaan katastrofireissu muutenkin. Tässä jotain öykkäreitä kävi äsken ison veneen kanssa ajamassa ja nythän me ollaan ihan, niin kuin näette, niin hyvä, ettei me kaaduta tänne. Hitaa öykkärit, pitäisi kiertää tuot kaukaa meidät kun näkee. Niin, eikö se ole komeat pelastusliivit, mutta niitä on kuitenkin käytettävä ja halpa henkivakuutus. Mutta se mua harmittaa, mä kävin äsken kattoo 2 tavarakaupasta, tämmöistä yleistavarakaupoista, niin ei oo. Jotain skidien kokoja 20 kiloa, kun kaikki on mennyt. Miksei voi varautua siihen, että joku voi innostua niinku loppukesästäkin veneilemään. Niin sitten ei ole pelastusliivejä myytävänä, niin sitten tämmöiset vanhat hyvät sattuu löytymään. Niin. Mutta semmoiset pienemmät olisi tietenkin mukavammat käyttää. Ei mitään. Mitähän me pistettäisiin sinne uimaan? Pistääkö tämmönen? Olisiko tää hyvä? Missähän tässä on jossain kivikin? Mä katoin sitä. Ei. Ollaan vasta menossa sinne. Tämmöinen pistää sinne, en tiedä. Antaako se mitään, mutta katsotaan. Sitten ensimmäistä kertaa ikinä niin mä koitan tämmöistä etäpainoa, kun kaikki niissä kalastus YouTube-videoissa käyttää niitä. Koitetaan myökin, en tiedä sitten miten tää nyt toimii. Sitten katsotaan. Pitäisikö heittää tää tästä? Et ensin pistettiin vissiin vähän siimaa joitain metrejä sinne. Ja sit heitettiin tää sinne niinku. Jissus, mennäänkin. Kierretääs tuolta, noin. Vähän hirveen hankalaa näin. Miten tää niinku toimii? Tässä mennäänpä. Päästetään taas vähän siimaa tästä. Maksimoidaan meidän toi kalastussaalis ja heitetään sinne kohta toinenkin uimaan, mutta en tiedä, en ole päättänyt, että mikä. Tää menee vähän matalaksi, katsotaan mikä olisi sinne hyvä ottivehe.
Olisiko tämmönen? Pistääkö tää? Jos mä olisin ahven, mä ottaisin tähän heti kiinni. Kattokaa, eikö ole hieno patentti. Siihen kun se iso hauki nappaa, niin se vie varmaan meidän airot mennessä. Jännä, ettei ole mikään syönyt vielä tähän hetkeen mennessä. Ai. Vauhti on oikein hyvä. 3,5 kilometriä tunnissa. Kohta varmaan vetää tosta ton saaren ohite. Tuolla on tosi matalaa jossain kohtaa. Jos mä nyt oikein osaan tätä syvyyskarttaa katsoa. Niin... Kato! Onks meillä kalaa vai onko se pohjassa? Se varmaan oli pohjassa. Koska tässä on vettä enää... En mä tiedä. No. Puolitoista metriä vettä. Tai täällä? Niin, tuolla no. Jos mä nyt oikein tätä katon. Varmaankin. Ehkä katon. Mennään siinä rajalle just. Sitten tossa olisi niinku 7 metriä tossa vähän matkan päässä. Tossa ei olisi jotain paria metriä. Mistäs näistä tietää? Mä oon aika kärsimätön, tiiätkö? Mä toivoisin jo, että saatais joku ja päästäis kotiin. Perkaushommi. Onko meillä siis niinku se, että meidän pitää olla täällä, kunnes kalaa saadaan? Tai akkua riittää. Onneksi se on pieni akku ja halpa. 100 amperituntia, kyllä se varmaan nyt riittää vähäksi aikaa. Joku teki semmoisen testin, niin kyllä se vissiin useamman tunnin kestää tommonen Lifepo-akku. Monta tuntiahan se käytti. Mä toivon, että tämäkin. Kato! Oi, nyt on iso. Ota se toi ja kelaa toi. Pistä kamera pois, tää on pohjassa. No niin, tässä on nyt vetty uistinta 2 päivää ja 1 yö, niin vaihdetaan, niin pistää tämmönen karikko. Tähän on tarttunut iso hauki joskus. Ei mitään muuta. Sitten pistää tämmönen Rapalan joku Scatter Raptor Dancer 09. Tää on vaan kivan värinen. Katsotaan, antaako tää mitään tulosta. Kohta päästään vetää vähän matalampaa. Toi nousee tossa tommoseen 6 metriin. Niin jos me sitten saatais siitä jotain ahdinontikin. Katsotaan, vaihtaa. Joo. Täällähän rupee myrskyämään. Huomaat siihen.
En tiedä muuttuuko se oikein mihinkään, kun tää on kuitenkin saman värinen. Pysypäs siinä. Sitten vaihdetaan tähän toiseen. Nyt on iso kivi. Perhana. Nyt lähti irti. Lähtihän se irti. Joo. Jatketaan. Se jäi pohjaan. Tässä ei ole ihan hirveästi vettä. Mennään vähän tuohon syvempään. Kohta taas heitetään viehet järvehen. Menee aika kivasti tää. Vaikka ei edes kaasu pohjassa. Vielä olisi pari pykälää varaa kiristää. On se parempi kuin soudelle. Oho, on. Ja vasta tulee vielä niin kuin mennään, ettei tää tiedä siitä mitään. Näitsikö se hyppäsi? Nyt vaihdetaan vielä tähän pieneen siirtymään, niin tommonen oikein pieni punainen joku. No näytä. Tämmönen. Tästä on ahvenet tykännyt tästä. Nyt kävi semmoinen homma, että meillä ei ole enää tätä vesistökarttaa tässä käytettävissä. Niin nyt mennään ihan tosi sokkona. Eiköhän me kotia osata ja ei varmaan mihinkään isompia kiviä törmätä. Sittenhän tää on kaikki onnistunut reissu jo. Olisikohan siinä tarpeeksi siimaa? Kai siinä on tarpeeksi. Pistetään ton. Onpa hienosti. Tässä varmaan vaan sitten aina lähtee tonne rohkeasti jonnekin. Ajan kanssa. Vaikka nytkin on aikaa. Mutta ensin niinku kattoo vähän tota vesistökarttaa ja ehkä joku olisi jonnekin nettipalstalle kertonutkin, että missä niitä olisi. Tai sit niitä on joka paikassa ja me ei vaan löydetä. Eikö tääkin ole sen näköistä paikkaa, että varmasti olisi joku ahven siinä ehkä?
Vieressä pomppas. Kato. Olisiko tää se paikka, mihin me olisi pitänyt alun perinkin lähteä? Saatais edes pien hauen tumppi. Tiedätkö? Eihän me varmaan saada mitään.